Olipa kerran kolme pientä porsasta, jotka päättivät rakentaa talot itse. Ensimmäinen porsas oli viisas ja rakensi talonsa tiilestä. Joo, ja Ruotsi, koska siellä ei ole perintöveroa. Toinen porsas oli hieman tyhmempi ja rakensi talonsa oljista. Mutta se kolmas porsas, se oli kaikista tyhmin. Ja se rakensi talonsa risuista. Risuista ja oljista, mitä ne oikein ajattelivat? No ei talvea ainakaan. No vähän vilakka voi tulla. No niinhän siinä sitten kävi, että susi tuli ja puhalsi nyökin kumoon ja söi ne tyhmät possut. Siinä ei auttanutkaan mitkään yhteiskuntasopimukset, kun se susi vaan tyli ja söi, mut ei raadellut mitenkään vaan silleen fiksusti, haarukalla ja veitsellä. Ja varmasti servietti oli sillä sudella kanssa. Joo, totta kai, että kun rasva vanu sen syy pienistä, niin se pystyi sitten pyyhkimään. Mitkä pyyhkimään? Pyyhkimään pusket. Mutta tiedätkö, mitä se fiksu porsas teki? No, kerro ihmeestä. Se, kun ne nosti elintasoa Ruotsissa ja siirsi pankkinsakin sinne Ruotsiin ja nosti sen päiväiset hallituspalkat itselleen, että sehän pystyi sit lopulta asumaan talvet ihan Böräborällä. Niin, siellä on niin lämmin, ettei haittaa, vaikka talon on rakentanut risuista tai vaikka palmunlehdistä. Aivan, koska ne risut ja palmunlehdet on vaan näön vuoksi. Sisällä siellä villassa on kyllitetyt hanat, eikä niitä jevlä sysiä missään. Näin. Sen sijaan tänne Suomeen pakkaseen jääneet sudet ja siat ovat palelleet aina. Niinpä tänne on juurtunut kansan keskuuteen vankka sanonta. Punoittaa kuin sian lupakkasessa. Sen pituin se. Hyvää ötyä.